Mulla on työkalu, että saa penkkiäkin nostettua. Onko se tuolla vaaran päällä muuten, kun oli puhetta? Nyt näkyy selvästi ilta-auringonloisteessa tuo näkötorni tai tommonen. Onko siihen ne opasteet? Voi olla hyvä joskus uskoa määrätyt tosiasiat. Yksi voi olla se, että tuo pultti on muuten jumissa. Ei aukea tällä työkalulla eikä ilman VD40, joka kuin vääntäs. Vielä täällä on sauna pystyssä. Saunaputto siinä valmiina. Letkulla täytetään saunan pattaa. Ei muuta kuin kohta puita kiukaan tuli pesään ja vähän tuulta perään. Reilu puoli tuntia ja tämä pieni mökki on lämmin. Tänne Pohjois-Karjalan maakuntaan Suomen viileän alkukesän tehdään tänne saunaan lämpimälle pieni pesä. Päivä istuttu autossa. Pyörä valmiina illan koitoksiin. Pientä iltapalaa ja sitten on vielä semmonen pieni iltahöntsä tässä ennen saunaa luvassa. Kiva olla Pohjois-Karjalassa. Tiedättekö, hyvät ystäväiset videon katselijat, joskus vaan elämässä on semmosia hetkiä, joiden kuvaamiseen ei tarvita hirveän monta sanaa. Tämä on yksi niistä. Vai jos kuitenkin muutamalla sanalla kuvailen tilannetta. Olen istunut päivän autossa. Välillä Helsinki-Valtimo. Kesäloma alkoi eilen. Eilen illalla, kuten erään edellisen videonkin tapahtumat osoittavat, olen ollut Ralekilla höntsäretkellä Lauttasaaressa Helsingissä. Reilu vuorokausi myöhemmin minä olen Ylä-Valtimolla. Ei ole niin väliä millä pyöräilee, kunhan pyöräilee. Nyt viedään tämä teräsrukonopsa tänne gravelille. Täällähän näitä reittejä riittäisi. Ei ole kuulkaa Ylä-Valtimon gravelireitillä tunkua. Käsipumpulla saa semmoiset aika pehmoiset rengaspainet noihin iäikuisiin vanhoihin sisureihin. Renkaat ei ole kivikova, niin ne vähän antaa anteeksi tätä tien pinnan karkeaa koostumusta. Tämä on hauska paikka. Juuri tämä, missä mä nyt olen. Vuosia sitten olin tässä tuntikausia nakellut uistinta yhdessä ja samassa spotissa. Ajattelin, että mä lähden kohta pois, ei tästä mitään tuu. Innostuin kuitenkin vielä vaihtaa uistinta. Muistaakseni tuossa sillan alla istuskelin virvelöimässä. Johonkin tuonne päin nakkasin ja siitä semmonen vähän reilu puolen kilon hauki sitten tärppäsi. Ei kalajuttuna mikään messevä, mutta onpahan jäänyt mieleen. Niitä joskus käy sillä, että aikas nakkelee uistinta ja sitten tuntuu, että ei mitään tuu ja vaihtaa uistinta ja ei tuu mitään. Ja on kokeillut kaikki 20 uistinta ja päättää lähteä pois. Ja no kokeillaan nyt tuota uistinta vielä ja monen tunnin heittelyn jälkeen tärppää hauki. Ainakin tähän meikäläisen oman henkilökohtaiseen pyöräily YouTube-videotuotantoon jää varmasti näiden kesäkuu 2-3 alkuvaiheiden pyöräilyvideosta puheen tasolla tämmönen ajankuvaus ja aikaleima, että kesäkuu 2-3 se oli kylmä. Ei tosiaan satula noussut kyllä niin korkealle kuin minä olisin tahtonut.
Pitäisi olla varmaan vähän jämerämmät työkalut ja kovemmat liuottimet. Eli ennen kuin pultti hitsautunut mutterin kanssa niin sanotuksi yhdeksi puuksi tai metalliksi, niin tai näin, ei auennu. Ei vaikka alkoholitonta olutta otin asennusjuomaksi, niin ei auennu. Vaikka mä olisin Randon Neur elämää laulanut, niin ei olisi auennut. Onpas kuoppanen tie. Kyllä jalat jäävät tänä iltana niin koukkuun tällä sutatessa ja polkiessa. Ne on vähän semmosia asioita. Niillä ei isossa mittakaavassa suomalaisen pyöräily-YouTubeskenen kosmisessa tasapainobalanssissa ole mitään merkitystä. Onko mun jalat tänä iltana koukussa vai suorassa? Pitäisikö se sanoa, että tää graveli on niin mintti? Nyt on niinku kama niin sweet spotissa. 6/5. Jaha. Päättyykö tämä jonkun pihalle? Mitäpä minä toisten pihoille? Mitä liian kello? Oisko 9:30 illalla? Aatelkaa, täällä on valosaa. Sauna lämpenee. Saunajuomia ei tarvi erikseen jääkaappiin laittaa, kun ne pysyy kyllä kylmänä täällä pihalla. Yhtä lailla kuin mun käteeni. Ai. Meinasin ajaa ihan ohi. Katso, että siinä on 2 komeaa kiveä. Sitäkö ei aina paahda menemään? Istahtaa vaikka kiven päälle. Ne saattaa löytää jänniä asioita. Kahtokaa. Vääntynyt pultti. Epäilen, että joku Pohjois-Karjalassa elävä ihminen on joskus tehnyt täällä jotakin hommaa, johon liittyy tommonen sähkökaapeli mikä lie, joka tuossa maassa lojuu. Sähkökaapeli urakka on saatu tehtyä. Se on jäänyt tänne autotien varteen keskelle suomalaista luontoa, tuommoinen musta sähkökaapeli. Kaikkea sitä löytää, kun hetkeksi baanolta poikkeaa. Tapio T ja teräspultti. Jos haluat käydä katsomassa Tapio T:n teräspulttia, löydät sen edelleen tuon kiven päältä. Ellei teräspultin sinne jättänyt henkilö käy sitä sieltä pois noukkimassa.